Kempotaan puskus. Joo. Pusko. Vittu joku aitaa tähän joku 2 paskaa ja mä Ei kun pusko, tää on helvetin hyvä. Sitten ne kävelee tänne ja ne ei tajuu. Piiku tuu. Piiku Ne 2 takas sun niinku Ai alkuille. että. Ai että. Oispa 2 näitä niin meitä... Tarvitteko te matskua tai jotain ammua? Mulla on Ei, kaikki. mulla on täydet Aivan materiaalit. full metal. Mullakin on kaikki mahdolliset pullit. Ja mulla on violetti AR, sininen Älä tehdä, älä Twinfire tehdä. ja violetti Veiled Precision. Ja ihan hulluna medaleja, mä en tiedä miksi mulla on 5 medalia yhtäkkiä. Kurva kiinni. Jaa! Ne voi olla, että ne on naapurit, kun pelaa. Vittu viereseksä, visaatana. Ne on niin vissi tuolla mettässä, yksittäisiä. Eiks viisat sellaista? 2 yksittäistä tästä oikeesti selvitään. Harmi, että Laurille ei oo bullet shield. Yksikään pinjat ei oo saanut näin tappaa. Aika hauska toi yhden, jonka mä tapoin, että veditte sen tosi loviksi, ja sitten mä osuin siihen kerran. Mä vaan niinku hiilostin sitä niin, että mä oikeesti osuin Me ei sinne olla päinkään, mä yhtään pistin sen vaan valmiina hyppeleen, ja siihen, sitten mä tähän osuin tulee siihen joku yhteen. Tuolla kävelee. En mä Niin kautta ovea kiinni. Ja se mä säitin vähän ne taas. No se on Se menee ottaa niitä meidän jämiä. Mä yritän kyytää kyksiä sitä täältä. Varo. Vittu jos se näkee sitä, että me kuollaan. Nyt jos me kuollaan jollekin tyypillä, joka kävelee. Mieti jos joku tulisi meidän tänne puska ja se tappais meidät. Tai joku vaan heittäis tänne joku granaastin tai Ne on molemmat yksin, eikä mennyt niille kuolla. No, pare olisi olla niille On kuolematta. sinä joka joku piiku. Joo, minä. Miten ne ei oo tapellut Varokaa, vielä? ettei Stormi ota teitä perseeseen. Meillä on alue, Se on meillä aika on. lähellä meitä. Meillä on alue. Ei vittu ne kuuli ton vitun kruunu äänen. Ihan Perkele. Ei ne on niin tyhmiä. Ei ne oota tätä. Ne molemmat piileskelee vaan raukat. Mut ne molemmat varmaan luulee, että muut on 2 ja Miten 2. ne on löytänyt toi? Ne tappelee, löysi ne toisissa, ne tappelee. ampuu, ne taippelee. Hyvä. Ne taittelee. Okei. Mä haluaisin nähdä, mitä ne tekee. Mä katon pikkusen. Mä Katsotaan. Mä en näe niitä edes. En mäkään. On ne siellä tunnelissa. Varmaan. Varmaan kun kun se- se varmaan löysi ne meidän Okei, jämät. kohta kuolee. Ne jää vähintään jää Stormiin tai jotain. Niin jo, ne joutuu mennä tästä ohi. Tänne, niin se on hyvä. Niin jo. Otetaan puskissa loppuun asti. Mua tekis mieli liikkua. Ei, oota nyt. Mieti, jos ne vaan juoksee ohi tästä. Joo, tuolta vitun juoksee, noobit. se. Se fightaa vieläkin. Näetkö sä? Mä kräkkäsin sen, se on helvetin lovi. Se on sandwichis tää tyyppi. Molemmat siinä! Kräkkäsin. Porataan vaan täältä molempia. Tätä oli hyvä, puskavuotto. Ai vitsi, 3 laamaa tulee puskasta ja vetää ne molemmat, kun ne yrittää siinä. Tultiin Aika hyvä. tossa ekaksi. Mm. Tullaan seuraavana tupla. Eikö me olla 3 kertaa näin pelattu, niin eka meni heti aika penki alle, mutta sitten tultiin tokaksi ja sit voittaa. Et ihan tää nousuputki näillä laamoilla menossa. Niitä on 2 ainakin. Joo, mä juoksen vähän lähemmäs. 30, se on helvetin lovi yksinistä. No tässä Kari on vitu, mä tekee 30 vittu. Se teki melkein 40 podista. Ei vittu, se oli tossa paikoilleen. Mä en lähellä. 50. Nokki. Sain. Hyvä. Kuoli. Yes. Tää on niinku vanha Fortia pelais. Niin. Musta sun on fiksannut tän. Tää on varmaan siinä? ranked kyllä nyt. Mitä vittua tuolla on tapahtunut? Onko joku tappanut Joku kuoli itsensä? trappiin. Ai että mua vitu. Ai niin, trapitkin on olemassa. Ai et. Mä veikkaan, että me tullaan Tuolla tokaksi. bildaa. Tuolla Tuolla bildaa. Mä veikkaan, että me tullaan tokaksi tai kuollaan seuraaville. Se on mun veikkaus. Mennään tonne vuorelle, Siellä sinne koitti rakentaa. Ne on menossa samalle vuorelle ne tyypit. Vittu koi sniperi, se olisi niin kiva. On niin hyviä tässä. Mä rakennan seiniä. Niin Hyvä. sitten No tässä on. Täällä ne on ne Nokkasin. tyypit. Hyvä. Murhataan. Oi pinkki aa. Ui liilaskari, toi on vittu hyvä. Mulla on jo se toi parempi niin. Eikö mennyt edes nokki, oliks joku yksinäinen otetaan rauha? sinne. Se meni Joo. klokki, me finattiin se jo. Piku. Okei. Otin. Otin. Sä otit. Mä otin sen Ei, siis meillä on purstiin. niin samat skinit, että mä luulen, että Aleksi oli siinä. Kuka ampuu? Jossain ampuu. Tuolta. Tuolta. Siellä. Osui kahdesti shieldia. Ei joku 40-70.
Joo, mä en riskeeraa, mä näen. Juu, mä en näe tonne oikein. Ei ammuta sitä. Hei, mulla on tällainen sähkötrappi. Joku kävelee, kävelee. Tässä tyyppi tai joku Lähellä kävelee. Voi vittu. Meidän katolla. Tai jossain. Joo, tai joku tryhardi voitelija. Tuliko oikeesti yksin puskeen Ai meitä saatana, tänne? äkkiä tuu tänne, et se ei Joo, tää on joku hyvä pelaaja. Siis on finattu. Missä Ja sä mä yritän oot? päästä sinne. Mä koitan... Onko se jossain ylhäällä? Se tulee sun loppiin, kun ei saatana. Missä menee? Ei! Mä hittasin sitä, mutta mä oon vielä lovimpi. Se on yksi. Hei, Piiku, pystytkö sä revaa? Joo. Tuu vähän tänne nurkan taakse. Sä et varmaan mahan. Mä hiilaan. Joo. Oota hiilaan. Nyt mä alan tulee. Tuossa on medari, jos haluat. Mä Miten hittasin näitä jonkin verran varmaan käytetään hiilannut. näitä täppejä? Pistä se vaan seinään. Mä... Tosi tein. niin No niitä on kaksi. Niin Mä onkin. hiilaa. Joku kuoli. Jossain. Mä vaan heipyin ympäriinsä, että ne pelkää mun askeleita. Hui! Tai sitten tuli ei ei pelkää. Se pelkää. tuli tähän nyt. Mun yläpuolella. Se jätti mut tänne lootaan. Ei! Helvetti. Niitä on 3. Niitä on 4! Niitä on 4. Tässä on 2 tyyppiä. 2. Ei saatana, niin joo. Ei kun niitä on squadi. Ei helvetti, ne on kaikki nyt yhtäkkiä täällä. Miten se yksi tuli yksin puskeen? Mä oltiin niin lähellä saada noita tapettua. Mä unohdin, että tää on veipasin squadia. Ai hyvä. Finaa vaan Se vittu. kuoli. On hyvä. Se oli se yksi oleva tyyppi. Grenade launcher. Ai, se oli eri porukkaa sitten kuin ne muut. Alas revaa. Reva Aleksi. Nyt on Ja paha. sit jos ei hitte mua, niin... Yritä päästä tänne alas. Mä en tiedä onko se vörtti, mutta yritä 3 tulla tänne. Mä oon tiimiä. 6 HP. Mä oon täällä Kuusi. vuoren Mä oon täällä vuoren alapuolella. Mä oon tänne ja sitten rakenna siihen katto. Mä oon soittu palli. Rakenna kun katto tähän näin. Juu, mä päästän pandekeen. Tuolta selästä. Ne muut ehkä faittaaks ne toisiaan. Se on sun trappi, ei oo totta. Hyvä. No, Mulla on niitä tehdä kaksi sitä. Nokkasit räpillä, hyvä. Ei sulle, sä varmaan. Tulkaa revaa mutki. Oota, mä hiilaan. Mulla ei oo kahden kauan enää, mulla on 34. Joo, mä tiedän. 32. Ne var... Ei helvetti. Ne vetää noita, noilla... Mulla on 20. Sinne Mä finasin Revatkaa sen tyypin. mut. Loppu ohjelma saakka, ottakaa. Joo. Mä oon tämmöisessä loodas. Mitä tapahtuu? Mä tuun. 16. 14. 6 Hyvä. enää. Hyvä. 6. Joo. Ei 3 lisäksi vaan. Siinä on kultainen roketti mulle. Ui, hyvä. Nää tyyppi tuli vittu. Onks kellään sieltä? Ei, No, onks medari? miten Mä selvisin tästä oikeesti. Mä vien pandaket. Ongelma. Tässä Missä toisessa se- on 6, mutta tässä toisessa on 12. Miten helvetti? Stormi tulee. Ori, missä se oli se trappiluutti? Mä vaan Tässä. pidän nää molemmat. Semi-auto. Tuolta ammutaan meitä. Ne on tuolla. Alueelle. Viiko, onks sulla hiiliä? Ei oo. Tai siis me ollaan pelkkiä pandakei. Ja mä oon huomannut. Mulla on joku vitun kärpä, kuollut kärpäinen mun näätillä, niin mä teen tätä. Ne ampuu siellä. En Anna tiedä ampuu miksi. teitä. Hyvä. Oju! Mä knokkasin yhden. Hyvä. 200 Mennään vaan. metriä. Nyt Oho. kun me knokaattiin joku, niin me pitää puskea, koska muuten meillä ei oo maha olla. Ai vittu, toi loot-leikki. hyppii. Toi on loot-leikki, et oo tosi. Luutissa hyppää. Mä oon täällä helvetin matalalla. Pitää kiivetä noita portaita, mitkä tuolla on. Missä on? Mä äsken Näin. mä kuulin jonkun kävelin. Ne on tossa aika vesiputouksen yläpuolella. Ei saatana, Stormi, mä unohdin tän kokonaan. Mä pääsin Oot pois jossain tässä tornista. on. 80 sieltä. Tuolla pildaa Ei vittu, mulla alkaa vitusti. semmonen paska äijä. Semmonen Tää ei vittu voi naama. rakentaa! Mä jäin jumiin tänne. Mulla bukas. Rakenna. Ei helvetti, se tajus missä mä oon. Knokkasin kyllä. Ei helvetti, mä tipuin Ei vielä mä alas tiedä. tuolta. Ei No se, joo, et se- en mä ainakaan nähnyt sitä vihollista missään, eikä se kuoli. Se on jossain tuolla maassa. Mä oon ihan Mä helvetin. markkeerasin missä on porukkaa. Siellä on se Joo, mä semmonen, näin milloin se sen ärsyttävä. Mikä Niin, räjähtelee revassa tuolla tyyppi. vedessä? Mä heitän granaattin. Joo, ne varmaan sai sen revaattua. No miten jos sen revaattuu sanoo, kun se kuoli tänne? Siis ei, kun se yksi tyyppi, kenet mä snaippasin. Mua ammutaan. Mä snaippasin saman tyypin uudestaan. Mun lähellä juoksee joku.
Hyvä! Millä te saitte? Herra jumala. Mä snipesin tois, mä ammuin sitä tyyppiä, joka piiko ampui sua. Hyvä. Kun se keskittyi Vanha muhun, kun mä victory juoksin royale. täällä näkyvästi. Nice. Vihdoin. 2 12 kummalle. tappoa. Mä en saanut kuin assisteja, mutta ei se mitään. Mä rupesin nyt vasta kuvaamaan. Mutta näkyypähän tässä, että mä oon saanut jo 4 tappoa. Ei Hei. tyyppi. No ne sen, ei oo edes sama tiimi kuin se äskeinen. Koska se kuoli heti. Sun muuta. Ne heittää granaatteja. Ja silloin se heitin. Mä hito... knokkasin sillä. Ai jaa. Missä sen kaveri tulee Tää on jostain? talon sisällä on joku. Niin varmaan onkin. Granaatteja, säkö niitä heität? Mä heitin. Ampu mua RBG:llä, auttakaa joku. Mä en näe Joo. missä se menee. Tai mä autan sua koko ajan. Mä yritän nähdä missä se menee. Tää pistin hittaa trakin. täällä. Mä pistin. Mä finasin sen kaverin tästä. Ja. Joku heittää granaatteja, ei oo mun granaatteja. Ai helvetti. Ne on sen granaatteja varmaan sitten. Vittu. Saitteko te se? Ei vielä. Ei vielä. Se on tosi lovi. Se on kerennyt Missä se on? On rikori. Yes! Mitä ammutaan? Eikö mä? Se oli mä. Eikö toi piikki? Se oli mä. Mä Heitä rupesin mulle. poraa tota Heitä seinää, kun mulle mä ajattelin, noin että isot. tee mitä teillä Joo, on menossa siellä. Sulle ei Tuolla mitään kato. fulli. Mulla on yksi iso kans, joku voi vetää. Ai helvetti. No, ihan sama. No Matisen kantoon mä tuun. Joo, Vittu Matisen tää on kantoon. nopea, ei saakeli. Ai helvetti, pitää juosta. Onks teillä hiili? Mulla on 2 mitään. Mulla on vaan noit bandageit, mut mulla on 15 bandageita. Vittu, jos tää on se miten me kuollaan. No äläpä. Ainakaan Pareita. pikutu. Joo, mä tuun. Kerta noin. Hei täälläkin menee ku... Mennään tästä Mä läpi, mennään tästä tällainen läpi. on, tää on aika hieno. En mäkään muistanut. Mä en tiedä tää sitä, on? mutta mä en muistanut sitä. Oi, 7 tää vielä on lisäksi, hieno. että ollaan Tuolla on varovaisia helvetin muista kuitenkin puin sillä. paikat. Onks tässäkin tyyppi vittu? Ei. Näyttää kovan. Ei oo. 9 enää. Mä katoin, että tässä oli. Ne tappaa toisensa. Hyvä. Antaa niitten tappaa toisensa. Täällä on enää yksi Jos sais jotain viimeksi hiilejä ja alueella. sellaisia Täällä on löytyis, yksi niin olisi viimeksi. kiva. Tässä on huonosti hiiliä tässä OGs. Joo. Tää tuolla on. Täällä on ainut ongelma oli se, että täällä oli näitä tyyppejä, jotka oli Ei liian. mennä ei nehän on fighttautua, me voidaan vaan mennä rauhassa alueelle. Tuolla on noita, jotka Onko ni- fightta tuolla, niitä oli vaan 2 tiimiä siellä. Niin sitten niitä jäljellä on enää vaan 1 joukkue. Mut se voi olla full squadi, hei. Ei tuolla Ei. Muistakaa sen verran olla varovaisia sit siitä aiheesta. Ei kyllä näy. Hito on Täällä on revolveri, kuollut pitää joku. kun ottaa sen. Täällä on fightattu. Jossain Joo. ammutaan sen verran lähellä, että mä kuulen ne Joo. perästä. Näkyy se Mulla on roketin enää merkki. 3 Laita tiliä. mun- Mennäänkö tonne vuoren päälle high groundiin noita Joo, mennään. portaita? Mä otan noin roketti mennä. Joo. Mikä vuori? Ei toi. Soi soi. Missä sä oot tulossa? No toi, se ei Toinen oo mihin menee alue, noi mä menen portaat. tähän. Ai jaa. Menen tähän mun omaan. Okei, joo. Ei toi alue ei näkynyt ehkä kun mä sanoin. Onks täällä muuten isompaa paikkaa alueella? No ei taida olla. Toi yksi saattaa olla pikkusis on No tää on eniten keskellä, niin ei sillä edes oo väliä. Ne, yksi enää, ei kun 2. 2 lisäksi. Kahdestaan. 2 lisäksi, ne on yhdessä ne 2. Juu. Me ollaan niin Keskellä ne helposti näkyy. Miten jos ne joutuu tonne Moisti Maierin, ne on ihan kuollut. Joo. Me ollaan niin helvetin pinkkejä vielä, että meidät näkee täältä Niin. kyllä heti. Ja mä tein tohon jo pienen rakennelman, niin näkee senkin. Ja se haitti, jos ne näkee meidät, kun me nähdään nekin. Okei, mennään heti, mennään vaan. Hei, me mennään tonne vuoren päälle. nyt. Joo, mennään. Siinä on muuten ihan tonne ei pääse kävelemään. Siis joku niistä kuoli stormiin yksin. Se juoksee yksin stormissa se yksi. Se varmaan kuolee sinne stormiin. Se varmaan kuolee yksin sinne stormiin se Mennään vaan toinenkin. tähän päälle, koska ne ei pysty Joo. kävelemään tänne. Se on mahdotonta. Ne kuoli kaikki raukat stormiin. Ei jumala. Ei meidän ei 2 vikaa tiimiä tarvinnut edes nähdä. Tuo putkee. Ja mun 4, mä kuvasin vasta kun mä olin jo 4 tappoakin saanut. Ja sit me sen Ei jälkeen, totta. siellä kun mä rupesin kuvaan, niin me ei edes nähty ketään vissiin missään. 4 tappoa ja 1 assisti. On. Öö, Sai 7 just. Mä sain joku kerta ihan rutosti siinä niinku normi. Juu. Mut Kyllä OG se kuulen. hyvin, kun tää on ollut. Ne on nyt saanut tän kyllä OG on ränkätyksen hyvä. tehnyt Joo, tää on hyvin. helvetin hyvä.